korjata. Aha, okei, täällä. Are you listening? Damn. Nyt vaan katso, että tossakin on pientä ongelmaa. Niin, ja olen siis Meriteijos Kiissa täällä ja toimitusjohtaja Tapani. Teijos Kiikö se on? Teijos Kii, niin aina se tulee väärin, joo. Sillä sitä vielä haetaan. Kyllä, mutta kuitenkin toimitusjohtaja Tapani Kakko on nyt kyseessä. Yrittäjä ja toimitusjohtaja ja kaikkea muuta. Tuommoinen kymmenottelija voi sanoa. Okei. Are you listening? Damn.